IFK-pelaajakin Nurinen ja molemmat siinä kaatuvat, mutta IFK-pelaajasena Kumo vedetään ja Johan Jääskää kaatuu siinä, mutta kiekko on jo tuolla IFK-päädyssä, koska rangaistusta ei tule. Mutin jälleen kiekko kanssa nopea puolenvaihto häneltä ja sieltä sitten Voimala hyökkäys alueelle ja taitavat hyvät kynäilyt ja siellä on Eero Pakarinen ratkaisee tämän homman, kun 2 sekuntia vaille 6 minuuttia on pelattu jatkoerää, niin IFK tekee kuin tekeekin sen avausmaalin. Todella mieletön ottelu kaiken kaikkiaan tämä on ollut ja Eero Pakarista vaietaan niin, että niin legendaarinen luu paistaa. Pakarinen toinen maali tässä pudotuspelisarjassa tuo IFK:lle huippu tärkeän voiton, todella tärkeän voiton. Lukko ensimmäistä kertaa hallitsetellaan, mutta tässä tulee tämä vastahyökkäys, joka päättyy tuohon kynäilyyn ja sen jälkeen erittäin tarkkaan, hienoon Eero Pakarisen vetoon vielä Juha Jääskä kynäilyt tulevat tässä. Ja sitten kiekko kempoaa sieltä takaa tuleva Eero Pakariselle, joka on maalitekijä vailla vertaa runkosarjassa. Pakarinen viimeisten 9 kausisumaa ja nyt tulee sitten toinen maali näissä pudotuspeleissä. IFK voittaa numeroin 1-0 tämän huikean pelin. Ja jatkoerää nähtiin pelata siis 5.58 ja Eero Pakarinen ratkaisumaalin tekijä. Ja IFK siirtyy ottelusarjassa 2-0 johtoon. Se piti kuin pitikin myöskin pintansa kotona. Ja iso asia tänä iltana IFK-pelissä oli loistava alivoimapeli, jota se joutui tässä myllyttämään. Varsinkin se 5 minuuttia alivoimaa oli aivan huikaiseva näytös IFK:lta, mutta nyt sitten kannattajat saavat mitä haluavat. IFK voittaa Eero Pakarisen maalilla tämän ottelun jatkoerässä. Muutama palkinto, samaroosa ja tuo